Oikein hyvää päivää. Täällähän paistaa aurinko, mutta se on vain hämäystä. Nimittäin suuren suosion vuoksi ja ihan yleisön pyynnöstä hallitus on päättänyt jatkaa marraskuuta aina maaliskuun loppuun, kenties pidemmällekin. Ja sitten päivän uutisiin. Turkin ja Kreikan EU-rajalla tilanne näyttää yhä kärjistyvän, mutta ei hätää. Suomi nimittäin tukee Kreikkaa. Nyt pitäisi vain päättää, että tukeeko Suomen hallitus sitä Kreikkaa, joka on keskeyttänyt turvapaikka-anomusten vastaanoton, vai sitä Kreikkaa, joka ehkä kenties kuukauden päästä jatkaa niitä. No, sitä ihmetellessä voi kysyä myös, missä viipyvät uutiskuvat Turkin ja Bulgarian EU-rajalta. Niin no, jos itse saa valita, niin kyllä kai meistä itse kukin menee mieluummin Kreikkaan kuin Bulgariaan. Koronaviruksen kanssa Euroopan unioni on sentään ottanut vähän jämäkämmän asenteen ja europarlamentin naurettava ramppaus Strasbourgiin loppuu ainakin hetkeksi. Toimi saisi jäädä tietysti pysyvämmäksikin. Täällä kotimaassa eduskunnassakin kättely on lopetettu. Joku saattaa pitää näitä toimia vähän hysteerisinä, mutta jos askarruttaa, niin parempi vaan pestä kädet koko jutusta. Ja voihan se olla, että koko eduskunta joudutaan sulkemaan. On puhuttu jopa siitä mahdollisuudesta, että sinne ei päästettäisi ulkopuolisia, eli siis kansaa. No, joku karanteeni alkaa viimeistään juhannuksen jälkeen, kun eduskunta jää kesäistuntotauolle. Tampereen suunnalta kuuluu kummia, nimittäin muinoin Eppu Normaalinkin kanssa suosiosta kilvoitellut Pirkkalan punk-ylpeys Karanteeni suunnittelee koronaviruksen innoittamana huhujen mukaan massiivista paluukiertuetta ensi kesäksi. Kiertueen nimikin on kuulemma valmiina Koko Suomi karanteenissa. Mutta kuuluu Tampereelta muutakin. Tampereen uuden jäähallin nimeksi mätkäistiin Uros Live. Ja siitäpä melkoinen metakka syntyi sosiaalisessa mediassa. Varsinkin metakka vain yltyi, kun joku tajusi, että Uros Live on itse asiassa anagrammi sanaparista Our Ilves. Ja nyt sitten mietitään, miten tämä hyvitetään Tapparalle. Our Tappara, Uros Tappara ei oikein toimi. Mutta mitä jos annettaisiin niille Kanadamallia?